Moi, mä oon Jussi. Tervetuloa seuraamaan mun työpäivää maskimittaajan roolissa. Mä oon työskennellyt Labrokilla tutkijana vuodesta 2023 lähtien. Mun päätyö on asbestin tutkiminen ja maskimittauksen mä lähdin lisäksi tekemään, kun meille tarvittiin sille puolelle lisää tekijöitä. Mä tykkään tulla aikaiseen töihin, käynnistän ihan ekaksi Labran laitteet ja alan siitä sitten tutkimaan näytteitä. Maskimittauksia mä teen aina tilanteen mukaan, kun niitä saapuu asiakkaita mitattavaksi. Aamulla juodaan ysinpintaan aamukahvit porukalla ja siitä onkin hyvä lähteä tekemään esimerkiksi maskimittausta asiakkaalle. Lähdetään katsoa, miten näitä maskimittauksia tehdään. Asbestipurkutyössä käytetään tällaisia henkilökohtaisia hengityssuojaimia. Lain mukaan maskien tiiveys tulee mitata vähintään kerran vuodessa ja sitten me Labrokin eri laboratorioissa suoritetaan näitä tiiveysmittauksia asiakkaalle. Tämä käytetty laite ja menetelmä on luotettavimpia ja nopeimpia suorittaa mittaus. Asiakkaat ottaa meihin yhteyttä joko puhelimitse, sähköpostitse tai sitten tulee paikan päälle kysäisemään aikoja maskimittauksille. Sovittaessa voidaan käydä myös asiakkaan luona tekemässä mittauksia. Ekana sovitaan asiakkaan kanssa aikataulu ja raamit mittauksille. Mittauspäivänä maskimittauksen laite ja tilat valmistellaan ennakkoon. Itse maskimittaus kestää noin 15 minuuttia ja sen jälkeen saadaan tulos, joka on joko hyväksytty tai hylätty. Mittauspäivänä mä ekana toivotan asiakkaan tervetulleeksi ja katsotaan, että kaikki on valmiina mittauksia varten. Tärkeitä juttuja on esimerkiksi, että parta on ajettu ja valttikortti on mukana. Valttikortilta me todennetaan kyseessä olevan juurikin mitattava henkilö ja saadaan näin kaiverrettua maskin sitten yksilöivä tunnus. Kun kaikki on valmiina, niin lähdetään itse mittaukseen. Maskimittaus koostuu 5 eri vaiheesta. Maskin tiiveys todennetaan 3 eri asennossa. Maski asetetaan normaalisti kasvoille, henkilö asettuu kumaraan asentoon sekä siten, että mitattava henkilö heiluttaa päätä eri suuntiin ennen mittausta. Jokaisessa vaiheessa hengitystä pidätetään noin 8 sekuntia. 4. vaiheessa henkilö poistaa maskin ja laittaa sen uudestaan kasvoilleen ja mittaus toistetaan. Vaiheessa 5, kohta 4 toistetaan vielä kerran. Kun mittauksen tulokset ovat hyvät, maskiin kaiverretaan yksilöivä tunnus. Käynnistä kirjoitetaan aina lopuksi raportti ja se lähetetään asiakkaalle. Mun työstä tekee mukavaa tosi moni asia. Tää työ on erittäin mielekästä ja on tosi hienoa, kun omaan tekemiseen voi vaikuttaa ja pääsee tekemään mielenkiintoisia asioita. Työkaverit on tosi kivoja. Aamukahvien lisäksi me syödään lounasta yhdessä ja juodaan myös iltapäiväkahvit. Vois sanoa, että pidän työssäni oikeastaan kaikesta. Tutkiminen on hauskaa, ongelmanratkaisu työkamujen kanssa on palkitsevaa, uusien asioiden opettelu pitää mielen virkeänä ja aina oppii jotain uutta. On kiva työskennellä turvallisen ja terveellisen ympäristön puolesta, joka on Labrokin tavoitteena. Tällainen oli mun työpäivä tänään maskimittauksen parissa. Moikka!